semmoisia muotteja, millä saa tehdä. On. Tätä vähän sellainen kiinalainen laji taitaa. Kiertää monta kisaa. Niin saman tien. Joo. Kyllä. Ei ole mitään laulettavaa.
Ja mennä tuota. Ja viimeisen kerran. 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 Ja viimeisen
in his hand. I don't know if it should be like this, but it's really hard. Aikaa on tehdä sitä lumenpestissä tänään ja huomenna. Täällä siis löytyy hyviä lörkkyjä. Mitä kalle tukkaa? Hyvä, kiitoksia. Thank you. Ilves! Voi kun oltiin väärässä. Mä voisin sanoa nyt tytölle, että sieltä tulee karhu. Köp dansen.
niin vähän hei. Ei saatu nostettua, me on nostettu ylemmäs. Minä toivon, että ne ajat tuota vasaa tänne päin, se nappaa tämä. Tulee sitä ilmettä. No se on teidän. Aika hyvän näköinenhän se joo. Mikä? Mistä se jää? Miten se osasi? Тут нельзя ладить лёгко. Mitä sä sanoit tuolla Pekka Lajukalla? Sata? Numero 1 arvottiin meille. Ja on ollut ilo Timon kanssa työstää, opetella alusta lähtien. Ei ole muuta kokemusta kuin lapsena nostettiin jäitä lammesta kartan jääkaappiin ja maidon jäähdytykseen, mutta tämä työstäminen, miten jäästä veistetään taidetta, niin se on ihan uutta. Taken sauna, it was very nice, life changing experience. Sculpture is kind of abstract. You can see it in many ways. You can think of it. Me ollaan kierretty näitä kansainvälisiä kisoja. Suomi! Jää ja lumi. Suomalaisesta Japanin työ on nimeltään Heinolan metsästä, se on numero 2. Ja Sekulin Timon työ on nimeltään Ilves, ja se on teos numero 1. Ja kiinalaisten teoksen nimi on Iloinen tapaaminen, ja se on numero 9, ja se löytyy tuolta metsästöön asemaan. Kun ollaan tässä Kymenvirran varrella, niin tässä aikaisemmin uitettiin tukkeja. Tukki niput valuvia Kymijoen pintaan, ne murusia muistojen mieleen toi. Yhtiölle olen kerran tehnyt tällä hintaa, ne vuoret aina helposti muistaa voi. Hei vaan, hei oli, hei vaan Heinolasta. Virralla uiteltiin, ei vaan heija se Heinolasta, saa yhä mietteeni menneisiin.
yleisölle, jotka vaeltavat tässä päässä, niin kerrotaan. Ollaan luovan laadun teostakatossa, sieltä saatte lappuja, siinä on Lapin lomalakka ja risteilyön veistosta ihan yksi tälle. Aloitetaan tuota Suomen ja Japanin joukkueen. Mitä ne on hakenut näille veistoksille ja mitä ideoita, mistä ne on lähtenyt? Tästä nyt näkee kyllä sen, että nämä on kuvanveistäjiä, että siinä on niin se liike. Ja... Ja täällä tullut Heinolaa tapaamaan. Mä en kantanut tällä vielä. Olen vaikutuksille altis. Heräänlaan. Ja ensimmäinen me jaamme, ennen kuin laskemme tuomaristoa tässä ääneen, niin jaamme palkinnon, yleisöpalkinnon, eli joka on yleisöltä saanut kaikista eniten sitten tunnustusta ja ykkössijoja. Pyydämme siihen ensimmäiselle palkintokorokkeelle Japanin joukkue. Arigato! Arigato kaiman! Hei hei! Public! Public! Japanin joukkue sai ääniä 2 kertaa enemmän kuin seuraavaksi sijoittunut, mutta kaikki veistokset saivat hyvin ääniä. Ja niitä ääniä annettiin noin 2300 ääntä. Upea suoritus! Thank you, Japan! Arigato! Arigato! Kaima! Japan! Kiitoksia. Tämä osuus on nyt suoritettu ja sitten mennään viralliseen palkintojen jakoon. Ja ensimmäisen palkinnon tänään saa Mongolia. Mongolia! Mongolian teos kokonaisuudessa oli selkeästi tällainen jää otettu käyttöön ja tilaan sopiva. Nyt
näinhän nämä arvostettu sen mukaan, missä teos sijaitsee. Ja yleisellekin tiedosti, niin arvallahan paikat on määritelty ja sen mukaan taiteilijat on joutuneet mukautumaan siihen arvan tuomaan onneen. Ja Raadin mukaan tuo paikka oli aivan sopiva tulle saunan lämmölle ja nyt tämä ilta valaistus, tämä orastin kuumuus, niin vielä lisää sitä. Ja toisen palkinnon tänään saa Japani, joka... Japani! Toiselle palkinnon! Second prize, Japan! Ja Japani saa hopeamitalin kaulaan. Ja Japani saa 700 euroa. Ja kolmannen palkinnon tänään saa Suomi. Ui, kiitos. Kiitos. Eli Suomen teoksessa kiinnitti Raatia erityisesti huomioon siihen, että se oli erittäin ehjä kokonaisuus ja liike, mikä siitä puhuttui, oli hyvin toteutettu. Ja jään ominaisuus palveli hyvin tätä teosta ja tässä näitä lyhyt. Suomi! Oi, kiitos! Hyvä kymen saukot! Ei tätä kuin painaa, se vähän kestää. Ja sitten jaamme kaikille muillekin yhtä ison palkinto summan kuin kolmannelle palkinnolle. Eli kaikki joukkueet saavat 400 euroa. Ja Panu. Panu. Ja mä pyydän tulemaan järjestyksessä Kiina. China. Singapore. Hyvä Singapore. Unkari. €400. USA, Switzerland. Venäjä, Russia. And Heinola. Yes. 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 Kiitos. Kiitos heinolalaiset. No niin, hyvä yleisö. Tässä ovat tämän vuotisen kisan palkintojen saajat ja minä ehdotan, että nelinkertainen hei huuto tälle joukolle. 1, 2, 3, 4. Hei! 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 Ja sitten vielä on yksi puheenvuoro tai lauluvuoro. Heinolan joukkue on luvannut vetää yhden yhteisen laulun. No niin.
Tukkiniput valuu vielä Kymijoen pintaan, ne murusia muistojen mieleen toi. Yhtiölle olen kerran tehnyt tällä hintaa, ne vuodet aina helposti muistaa voi. Hei vaan, hei oli, heila Heinolasta, tukkeja virralla uiteltiin. Hei vaan, hei ja se heila Heinolasta, saa yön mietteeni menneisiin. Yeah.